Hei kaikille, mun nimi on Henna Tiensuu ja toimin tutkijatohtorina tuolla biomimetiikan ja älykkäiden järjestelmien tutkimusryhmässä ja siellä vielä semmoisessa vähän pienemmässä data-AI-tutkimusryhmässä. Ja mä oon valmistunut filosofian maisteriksi luonnontieteellisestä tiedekunnasta ja mä oon siellä opiskellut pääaineena matematiikkaa, sitten laajoina sivuaineina tietotekniikkaa ja tilastotiedettä. Ja sitten myöhemmin on valmistunut tekniikan tohtoriksi täältä Oulun yliopistosta tieto- ja sähkötekniikan tiedekunnasta. Ja mistä sitten kaikki alkoi? No, mä muistan yläasteella mä ensimmäisen kerran kiinnostuin matematiikasta. Varmaan semmoisia hetkiä, kun laskeskeli oikein pitkään, puursin jonkun matemaattisen tehtävän kanssa. Ja sitten lopulta, kun mä löysin sen ratkaisun siihen, niin se oli niin palkitseva se tunne ja vähän koukutti sitten siihen matematiikan maailmaan. Lukiossa sitten vielä kiinnostuin tietotekniikasta ja ohjelmointi varsinkin viehätti mua, niin sitten oli aika selvä, että mihin sitten voisi suunnata niitä opiskeluja. Mutta mistä sitten, sitten vielä sen verran, että mä en tosiaankaan ollut mitenkään niin kuin luokan paras oppilas ja eikä se ollut niin kuin mulle mitenkään itsestään semmoista helppoa se matematiikka. Mutta mä oon tehnyt aina paljon töitä ja se on sitten palkinnut siinä koulumenestyksessä ja myös tällä uralla. Mutta sitten mistä mun työura alkoi, niin se alkoi, niin kuin varmaan monella teistäkin on alkanut tai alkaa, niin kaupan kassalta. Ja se, miksi mä valitsin tämän kuvan tähän esitykseen, on se, että haluaisin painottaa teille, että kaikki työkokemus, mitä teillä on ulkopuolellakin sitä alaa, mitä te tuutte opiskelemaan, niin se vaikuttaa positiivisesti siihen teidän uraan. Eli kyllä mullakin tuolta vuosista kaupan kassalla, niin kyllä mulla on jäänyt sieltä semmoisia kanssakäymisen taitoja ja asiakaspalvelutaitoja, joita on kyllä todellakin tarvinnut myös sitten tässä tutkijauralla. Eli ei ne mene hukkaan missään nimessä. No sitten tutkimuksesta, niin milloin innostuin siitä, niin mulla oli semmoinen mahdollisuus, että mä pääsin tilastotieteen opintojen kautta tämmöiseen harjoitteluun. Ja siellä oli meillä semmoinen projekti, jossa me tutkittiin varusmiesten fyysistä kuntoa. Mä pääsin sitten ihan tuonne Sodankylän varuskuntaan keräämään dataa. Ja oli ensimmäinen kerta, kun mä pääsin itse keräämään dataa, analysoimaan sitä ja tekemään siitä sitten vähän johtopäätöksiä ja myös tietenkin raportoimaan ne. Ja silloin eka kerran niin kuin alkoi vähän kiinnostaa, että mitä se tämä tutkimus onkin, että tämähän voisikin olla aika mielenkiintoista. No sit siitä innostuneena hain tämmöistä tutkimusavustajan paikkaa ja sain sen robotiikkaryhmästä. Ja mulla oli mahdollisuus tehdä sinne sitten mun gradu, eli lopputyö. Ja mä oon tähän ottanut sit kuvakaappauksen artikkelista, johon mä sain kirjoittaa tuloksia tästä mun gradusta. Tämä gradu liittyi monirobottijärjestelmän koordinointiin. Ja mulla on tässä kuva, missä alemmassa 3 robottia lähtee kartoittamaan tuommoista uutta aluetta sille, että niiden toiminta on koordinoitu. Ja sitten tuossa ylemmässä kuvassa sitä niiden toimintaa ei ole koordinoitu, niin mä sitten tässä todistin, että kuinka paljon tehokkaampaa se on, kun se on tälleen koordinoitua tämä uuden alueen kartoittaminen. No sitten mulla kävi niin onnellisesti, että mä sitten sain jatko-opintopaikan myös tästä nykyisestä tutkimusryhmästä, missä edelleenkin toimin. Eli mulla alkoi kiinnostaa ne jatko-opinnot viimeistään tämän robotiikkatutkimuksen jälkeen. Ja siitä sitten pikkuhiljaa kehkeytyi se mun väitöskirjan aihe, joka sitten liittyy älykkääseen teollisuuteen. Ja älykäs teollisuushan pohjautuu siihen, että teollisuus on nykyään paljon dataohjautuvampaa kuin aiemmin. Sieltä tuotantolinjoilta kerätään tosi paljon dataa. Esimerkiksi yhdestä terästuotteesta siinä sen valmistusprosessin aikana voidaan kerätä jopa 1 miljoona datapistettä, joten sitä dataa on ihan älyttömästi, eikä sitä hyödynnetä kaikkea. Ja sen älykkään teollisuuden tarkoitushan on helpottaa sitä työntekijän toimintaa, mutta se ei helpota sitä, jos se työntekijä on motivoitunut käyttämään sitä, joten sen älykkään teollisuuden on oltava siellä linjastolla mukana silleen, että se on helposti ymmärrettävissä ja siitä on oikeasti hyötyä sille työntekijälle. Ja sillä lailla me pystytään sitten tehostamaan ja automatisoimaan niitä prosesseja entistä paremmin. Ja mitä se sitten käytännössä se mun työ on? No tässä on esimerkki mun väitöskirjastani terästeollisuudesta. Te näette tuolta
teidän vasemmalta puolelta siellä on tuommoinen teräsnauha, joka on mennyt aika pahasti ruttuun. Ja jos me kuvitellaan terästehdasta, niin sehän on valtava laitos. Siellä on isot laitteet ja tuo teräsnauha, se on iso ja siellä on kova vauhti, millä se liikkuu siinä prosessilinjastolla. Siellä on likaa, kuumuutta. Ne on tosi haastavat ne olosuhteet siellä. Jos siellä lähtee tuommoinen iso nauha poikkeamaan siitä linjastolta, niin sehän voi rikkoa laitteita. Pahimmassa tapauksessa koko tuotanto seisahtuu ja se on sitten tosi kallista sille firmalle. No, se mitä mä lähdin tässä tekemään, niin ihan aluksi lähdetään kartoittamaan, mistä kaikkialta meillä on sitä dataa saatavilla. Sitten se yhdistetään, siis se esikäsitellään, sieltä poistetaan kaikki epätarkat mittaustiedot. Ja tietenkin se, että tiedetään mikä on epätarkkaa, niin siinä täytyy olla hyvä vuorovaikutus myös sen tehtaan henkilöstön kanssa. Sitten sen mallinnuksen perusteella siellä voidaan löytää niitä juurisyitä näihin laatuongelmiin. Ja tässä tapauksessa me havaittiin, että tämä tilanne on ennustettavissa jo edellisessä prosessivaiheessa, joten siihen pystyttiin sitten vaikuttamaan. Ja sitten tämmöisillä selittävän tekoälyn menetelmillä niin loin tämmöisiä kuvaajia, jotka sitten saatiin sinne tehtaalla olevassa työkalussa käyttöön, jotka näkyy suoraan sitten siellä linjastolla olevalle työntekijälle, josko jotakin arvoja täytyy nostaa tai laskea, jotta me voidaan välttää tämmöinen tuleva laatuongelma. Eli se järjestelmä nyt sitten osaa myös varoittaa, jos siellä havaitaan tämmöisiä poikkeavia arvoja. Ja se, mistä mä tykkään tässä meidän alasta, niin kun me keskitytään menetelmiin, niin se ei ole sovellusriippuvaista. Eli vaikka nyt tässä puhun terästeollisuudesta, niin yhtä lailla näitä menetelmiä voi käyttää muualle, teollisuuteen, terveysdataan tai vaikka tien kunnossapidon liittyvään dataan. Ja se, mikä tässä tutkijan työssä vetoaa, niin se on ainakin mulle itselle niin se monipuolisuus ja sitten semmoinen sopivasti haasteellisia tehtäviä. Eli sen tutkimustyön lisäksi tietenkin meillä on luennointia, opettamista, opiskelijoiden ohjausta, sitten on yliopistoyhteisöllisiä tehtäviä ja sä voit vähän itsekin vaikuttaa siihen, minkälaisia tehtäviä sä itse tykkäät tehdä. Että on myös paljon muutakin kuin sitä tutkimustyötä, mutta tietenkin se tutkijan työ on se pääasiallinen työ. No sitten on myös tämmöisiä projektiyhteistyötä meillä paljon, eli niiden kautta pääset vierailemaan erilaisissa tehtaissa, yrityksissä. Se on tosi avartavaa. Pääset keskustelemaan eri alojen ihmisten kanssa. No totta kai työyhteisöllä on merkitys ja siihenhän sä voit itsekin vaikuttaa, minkälainen työyhteisö sulla on, mutta on tärkeää, tutkijan työ on aika semmoista yksinäistä puurtamista myös, niin siinä on tärkeää, että sulla on myös ympärillä semmoinen mukava työporukka, jonka kanssa voit myös sitten vaihtaa kuulumisia muitakin kuin vain työasioita. Tuossa kuvassa ollaan esimerkiksi laskemassa meidän työporukalla Kuusamossa koskea ja siinäkin tietenkin aikamoista yhteen hiileen puhaltamista tarvitaan. No sitten tietenkin plussana on myös tämmöinen sopivassa määrin matkustelua tutkijalla. Tuossa ylemmässä kuvassa mä oon ollut tuolla Islannissa Reykjavikissa kesäkoulussa. Sitten tuo alempi kuva on viime kevään konferenssireissulta Brysselistä, niin kyllähän se on myös semmoinen mukava plussa tässä tutkijan työssä, että pääsee vähän matkustelemaankin. Ja sitten se semmoinen tutkijan vapaus. On vapaus vaikuttaa siihen, minkä tyyppisiä tehtäviä sä itselle haalit, mihin suuntaan sä yrität sitä sun tutkimusta viedä. Ja lopuksi, mitä mä haluaisin teille vielä sanoa, niin luottakaa itseenne, älkää vertailko itseä muihin, vaan yritätte tehdä parhaanne, niin se kyllä riittää. Ja ottakaa rohkeasti vastaan haasteellisiakin tehtäviä, vaikka tuntuisi, että no mä en kyllä tuosta tuu selviämään ja että mitenhän mulle nyt tuossa käy, niin ottakaa vastaan. Ja siis se on niin mahtava tunne sitten, kun siitä selviää ja onnistuu. Ja ne kokemukset sitten kantaa kyllä eteenpäin. Ja jos olet yhtään kiinnostunut matematiikasta, luonnontieteellisistä aloista, tekniikasta, niin älkää epäröikö hakea. Täällä on tosi mukava työskennellä. Kiitos.